jos halutaan valmistella striimausta, kirjaudutaan YouTubeen ja siitä olen lähettänyt salasanat. Täältä valitaan YouTube Studion beta-kokeiluversio. Beta-kokeiluversio on hyvä, koska tässä voi editoida, eli pätkiä, esimerkiksi alku- ja loppupäät, mutta valmisteluun tarvitaan vielä ominaisuus, joka löytyy vain tästä Creator Studion perinteisestä versiosta. Ja menemme tähän striimaukseen. Ja kun luomme tapahtuman, niin saamme valmiiksi linkin, mitä voi lähettää muille. Tässä on kokeilu ja poistan sen tästä näin. Eli luodaan uusi tapahtuma. Ja tässä valitaan muokattu. Tämä on tärkeä, muuten se käyttää muuta tapaa, eli emme voi striimata tällä kameralla. Laitamme testin. Tästä voimme valita päivämäärän ja kellonaika. Ja lisäksi milloin tämä päättyy. Ja tästä voimme valita lisäasetukset. Esimerkiksi sen, että poistamme mainostukset. Ja tässä määrä tarkistettu video piilotetuksi, kun suoratoisto on päättynyt. Voimme sallia kommentit tai jätämme ne pois. Ja luodaan tapahtuma. Ja meillä on nyt tapahtuma luotuna. Ja tästä näemme sitten kaikki asetukset. Ja tämä hallinta, siitä voi sitten katsella, että miten tämä striimaus toimii ja kuinka monta seuraajaa esimerkiksi tässä on. Menen tähän asetukseen ja linkitän. Ja tämä on se osoite, mitä voin tässä käyttää. Ja tämä voin siis lähettää etukäteen. Ja voin vielä muokata, jos haluan. Huomasin, että olin jättänyt tämän julkiseksi, eli laitan sen piilotetuksi. Älä koskaan käytä yksityistä, koska silloin meidän pitää määritellä jokainen Gmail-tilin haltija, joka voi tätä katsoa. Tallennan muutokset. Ja nyt vaan odotamme, että kellonaika ylittyy ja striimaus lähtee käyntiin. Tässähän voi laittaa kameran jo käyntiin ennen tätä ajankohtaa. Kun sitten haluaa leikata, niin voi palata tähän Beta Studion kokeiluversioon. Ja täällä on videot. Ja tässä oli kokeilu, 3 tunnin kokeilu, toimi hyvin. Ja tästä voin valita editointi, jolloin voin hetken kuluttaa sitten ruveta editoimaan tätä pitkää nauhoitusta.